Moi vaan kaikki. Nyt mä teen tän kysymyspostauksen, kun sitä on nyt odotettu aika kauan. Niin mä oon aika hehkeä, kun mä tulin tallilta. Niin tässä nyt on näitä kysymyksiä, että mitä kuuluu. Mulle kuuluu tosi hyvää ja niin. No nyt kuuluu oikeastaan tosi hyvää. Ei siinä silleen mitään. Onks mä juonut tai polttanut koskaan? Mä oon kokeillut, mutta en mä oo silleen juonut. Tiedättekö se? Mutta en oo polttanut. Tykkäänkö mä juhlia? Kyllä, tosi paljon. Mitä mä ajattelin tehdä peruskoulun jälkeen? Mä ajattelin kuitenkin mennä lukioon ja sitten ehkä Ypäjälle. Ja ootanko mä joulua? Tietenkin mä ootan joulua. Kuka nyt ei oottaisi joulua? Se on niin ihanaa aikaa. Oikeesti. Mitä toivot joululahjaksi? Hiuspidennyksiä, koska nämä on tosi huonot, nämä mun hiukset. Ne karis pois, kun mä dippasin ne. Joten se oli tosi huono idea. Milloin mulla on synttärit? Mulla on synttärit tammikuun 23. Joka on tosi hyvä päivä, koska se tulee heti joulun jälkeen. Ja niin. Monta tykkäystä on mun Facebook-profiilikuvalla. Nytten kun mun kone lagii, niin siinä on musta ja tästä yksi kuva. Sillä on vaan 10 tykkäystä. Mutta niin, mut yleensä tulee jotain 20-30. Ei sekään kovin paljon oo. Mulla ja sitten montako kaveri sulla on Facebookissa? Niin mulla on päälle 400. Joo. Okei. Okay. Sitten tullut lisää kysymyksiä. Mun lempiponi. Se on Atte, tietenkin. Se on mun hoitsu. Lempihevonen on varmaan Nalle Eriksnesistä. Se on sellainen tosi ihana ja kiltti, mutta se on myös tosi iso. Mutta sillä mä meen aika paljon. Kuinka kauan mä oon ridannut? Jotain 6 vuotta. Oisko? Sitten soitanko jotain soitinta? En, mä en soita mitään. Mä en osaa soittaa mitään. Siinä on vähän ongelma. Onko sulla paras kaveri ja kuka? Mulla on monta parasta kaveria. Tosi monta. Nyt mä en jaksa luetella kaikkia, kun kaikki on yhtä tärkeitä mulle kuitenkin. Mitä kaikkea on harrastanut? Tästä tulee nyt pitkä lista. Mä oon harrastanut ratsastusta kauiten, sitten koripalloa, uintia, balettia ja kaikkea jumppaa ja tanssia tietenkin. Tanssi on tosi hyvä harrastus. Mä tanssisin niinku vieläkin, mutta ei mulla oo silleen aikaa. Kaikki aika menee tallilla. Sitten lempijuoma. Se on varmaan joku... En tiedä. Joku lims. Lempiruoka on tortillat. Tykkään tosi paljon kaikesta. Tai pizza. Tai joku tällainen. Joka on terveellistä ihan sama. Paras juhlallinen kautta pyhäpäivä. Joulu. Joulu on tosi kiva aikaa. Tykkään ihan sikana joulusta. Lempiartistibändi. Tosi paljon. Mä kuuntelen massamusiikkia. Kaikkea mitä tulee Energyltä. Ihan kaikkea. Paras elokuva mitä mä oon nähnyt on varmaan kaikki Step Upit. Mä tykkään tosi paljon tanssista. Ja ne on tosi ihania elokuvia. Paras näyttelijä Taylor Lautner. Tykkään tosi paljon. Nyt sanoin nimen hassusti. Ups vaan. Ei voi mitään. Sitten. Oletko enemmän ujo, hiljainen
Uskalias vai äänekäs? Varmaan äänekäs. Aika paljon. Luulisin. Onks mulla ne lempinimeä? Vanhemmat sanoo Sarkku, nää huutaa tuolta. Silleen. Nyt toi kyllä. Mitä me tehdään yleensä kavereiden kanssa? Mulla on näiden toisten kavereiden kanssa aina tallilla. Ja toisten kavereiden kanssa käydään leffassa, shoppailee, hengataan vaan kaikkialla. Tehdään ihan kaikkea. No niin, milloin aloitit bloggaamaan? Niin mä aloitin bloggaamaan tosi pienenä. Mulla oli niinku erilaisia blogeja. Niitä ei oo enää. Nyt mulla on vaan tää My Life Full of Dreams, joka oli ennen myös Vaahtoprinsessa. Vaihoin vaan nimeä, kun se oli vähän outo. Niin sitten, minkälainen kamera sulla on? Mulla on Nikonin. Oottakaas. Nikonin. 3100D, oisko? Joo. Niin. Tosi hyvä kamera. Tykkään tosi paljon. Siinä on ehkä vähän huonompi noi kuvan laatu kuin Canonissa. Mut sitten siinä on parempi toi videokuva. Oletko hyvä koulussa ja mikä on sun haaveammatti? Haaveammatti on ratsastuksen opettaja tai sit joku vaatesuunnittelija. Oisko? Joo. Onko mulla sisaruksia? On veli, joka on 11. Vähän rasittava kyllä välillä, jos voi sanoa. Unelmien poikaystävä. Sellainen komea, tosi mukava. Ja sitten jolla on myös aikaa. Ja sitten sellainen, joka ei kuseta. Niin. Ja sitten, jos Atte ei olisi tallella, ketä hoitaisit? Varmaan hoitaisin jompaa kumpaa noista uusista Masia taikka Nassea. Tai sit mä hoitaisin Aladinia. Mä en tiedä, mä tykkään niistä Aladinista tosi paljon ainakin. Mut Atte on paras, mä en vaihtaisi sitä kuitenkaan, jos ei sitä olisi. Oli tälleen. Ootko saanut sun ensisuudelmaa, jos mitään totuutta ja tehtävää leikkejä ei lasketa? En varsinaisesti kyllä. Ja onko mä neitsyt vielä? Kyllä. Ootko tyytyväinen sun ulkonäköön? No nytten, kun nää hiukset kusee ja kaikki kusee. Tai no joo. Onks mä ihastunut? Mä en oo nyt ihastunut kehenkään varmaan. Ja jos olisin, niin mä en kertoisi kuitenkaan tässä sitä kaikille. Onks mä kova juorumaan? No, jos joku on sanonut, että ei juttua saa kertoa, niin en mä sit kerro sitä. Mut sitten, kyllä mä kerron kaikki jutut heti suunnilleen ekana, niin mä tiedän kaikki jutut. Mitä piirteitä toivoisit sun tulevassa miehessä olevan? Tuossa tuli jo vähän niinku aikaisemmin, mutta sellainen joku tosi mukava. Ja sitten komea ja tälleen. No ne oli jo siinä. Seuraatko salkkareita? En mä nyt enää niin paljon seuraa, mutta ennen enemmän, kun oli enemmän aikaa. Kerroit tästä 5 hyvää puolta ja 2 huonoa. 5 hyvää. Mä oon 99. Ja 99 on parhaita. No ei. Mut joo. Mä oon ratsastajat. Ratsastajat on parhaita. Apua, näitä on vaikea keksiä. No. Mä oon kai ihan mukava. En mä tiedä. Näitä on tosi hankala. Mä skippaan nää nyt. Paras tapa viettää viikonloppu. Kavereiden kanssa
ollaan vaan jossain, pidetään hauskaa. Joo. Siinä se niinku on. Mitä lehtiä luet? Mulle tulee Demi. Mä luen sitä. Lemppari kouluaine lukuaineista. Vaikee. Varmaan ruotsi. Koko nimesi. Saara Gia Maria Rouvinen. Ois kiva... Mä rupesin lukea noita viestejä kanssa. On huhu, että Tyyni on paras. Pitääks tää paikkaansa? Joo, Tyyni on tosi paras. Parasta seuraa. Yeah. Sitten, rakastatko Siljaa? Silja on rakas serkkuni tuolla Jyväskylässä, kyllä. Onko Natsku ihan paras koira ikinä? On, meidän Nata. Paras kirja. Mä en lue kirjoja enää. Mä voitin alastaa kaikki lukukilpailut, mutta mä en lue enää. Hoteen julkis. Se on se Taylor. Pystyisitkö elämään ilman minua? Eli Siljaa. En pystyisi. Sitten, eikö vaan, että Elä Ermut on parhaita? Kyllä. Ihan parhaita. Mä tykkään olla niissä, ne on ihania. Meillä on nyt sitten oma blogikin vielä. Ja palveluks mä Venlaa? Kyllä, meillä on parhaat jutut. Me keksitään nää hyvät jutut. Me ollaan parittajia Venlankaan. Joo. Tässä se niinku oli. Sitten.